Olipa koulussa taas tosi pitkä päivä. Moinala! Mä en oikeesti miksi 3 päivää ja tuntiin pitää vanhempia niin pitkiä. Sitten välkkiä pitää niinku 15 minuuttia. Voisi olla kyllä vaikka 20 tai puoli tuntia. Oho, jakka. Mutta ei sille oikein voi mitään. Se on asia, joka ei oikein pysty vaikuttamaan. Mutta nyt läksyjä pariin. Miska! Mä oon sanonut sulle 1000 kertaa, että sä saat tulla mun huoneeseen. Kuka mua on kieltää? Vähän just näin, nä. Häivyt täältä, okei. Älkää tuu toista. Miten mä teen tämän veljen kanssa? Yes. Läksyt on tehty. Mitäköhän mä teistä kokeillaan? Mä pyydän Melissaa. Se on nimittäin paras kaveri. Yes. En voi olla. On hammaslääkäri. No just. Mitäköhän mä tästä koko loppupäivän? No onneksi mulla on tämmönen ihana kissa kuin Nala. Tämmönen kanankoipi. Ihana kotti. Siis mitä? Nukahdinks mä illalla? Ja mä nukuin niinku koko yön. Koska kello on vasta 6 ja mä menen 9. No niin, nukutaan vielä. Voi ei! On nukkunut pommiin. Siis mä voin olla. Noniin. Mitä mä laitan koulun päälle? Ei sillä ole niin hirveästi väliä, kunhan mä saan jotain tänne. Tai neuvottelutkin on hyvä tänne päälle. Kyllä muutkin pitää mun päivässä meillä laittaa. Se takki mukaan. Kengät käteen. Sori Nala, mä en ehdi lenkillä sunkaan. Miks mun päiväkirja tossa? Onks joku käynyt täällä? Puhelin täältä. Tarviis tää muuta laukku. Sekin on auki. Ihan kyllä mä laitan sen illalla mielestäni kiinni. Ei menoksi. Liippas lähet. Moi! Moina!
Mulla oli tänään ihan paras kalvopäivä ikinä. Meillä oli liikaa äikkämusiikkia kuvissa. Se oli ihan hullumpaa. Joo. Mä oon tosi innoissani. Laitetaan hengellä pois. Muuten. Miksi mä päiväkirjan tässä? En mä tiedä. No, kissa on varmaan puolestaan. No, ei se haittaa nää. Mä oon täällä tosi kirpeällä tuulella. Kerros mun muuten, että mä ostin ton takia sen takia. Et. Mä ostin sen takia ton takia. Eikö se ookin aika ihana? Joo. Ootpa se kiva. Tänään. Mut se ei tarkoita, että se olisi aina kiva. Mutta niin. Mitäs jos me tässä kaikki porukkaa ollaan katsomassa TV:tä yhdessä? Joo. No, lähdetään. Tummiska. Mitäköhän TV:stä tulee? Me ei vaan rupes naidesta. Miska? Onks noin mun kengät? Oo. Miska! Kenkiä ei heitellä sisällä. Kyllä heitellään. Täällä on näitä 12, kun ei ota mistä saa kelloa. Mitä? Aamen ennätys. Mitäs tää? Aika outo. Niinpä. Mistä täällä on ulkomaalaisia? See here a snare word it. So this is nearly done. Ei tarvita tunnia. Otan tuleeks 3. Ei paljon hyvä. Ei suunnistusta. Eikä mitään vuovi. 1. Käy vaan löysin, jotka käsittelee Japania. Lähdetään siitä tehdä. No, jos leikitään namaa. Joo, laita siinä. Miten sä tykkäät tässä? Niin hyvä. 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 Varat ja sitten sen nahan. Se käy. Hyvä näin. Nyt sä koittaa. Heiluta vaan. Varat ja sitten sun päälle. Ei se nyt varmaan kiinnosta. Tupla. Tuvika. Saara. Mä saan untaa. Mitä? Mä saan untaa. Miksi sä näin teisä? No kun en mä vitti herättää niitä, kun mä ihan killisti vielä. Mikä tahtomassa sulle paattia? Sopihan sulle, että mä saan kun twiltelee ja tuossa lapteenilla. Hyvä. Oot sä muuten Miska lähtenyt nauramaan? Miska. Meppä pois alta. Miska. Just. No.
Niin meillähän oli myös vielä tämmöinen mestariohjaaja ja kuvaaja. Tässä ollaan. Oho, tää kamera olikin vähän väärinpäin. Jes.